Hyvin se menee. Otat vaan rauhallisesti ja käyttäydyt normaalisti. Päivää, henkilöllisyystodistus, kiitos. Säälittävä koira. Ansaitsee tulla lopetetuksi. Kansanedustaja Suomalainen, tervetuloa. Aulamestari tulee autamaan teitä pian. Kiitos. Ja minua voi sanoa Inkeriksi. Inkeriksi. No ollaanpa sitä tuttavallisia. Etkä ole antanut itsesi pehmetä näille ihmisille. Etkä ole tottunut liian mukavaan elämään. Siihen, että on joka päivä lämmintä syötävää. Pehmeä sänky, johon nukahtaa. Ja pään yllä muutakin kuin tähdet. Olemme hieman yllättyneet, että teidän tulostanne tänne. Niin harva on nykyään kiinnostunut tästä aseteollisuuden käytännön valmistamisesta. Niin. No, sanotaan tätä vaikka yllätystarkastukseksi. Tänne päin. Sinä olet aina ollut meistä se sanavalmiimpi. Mutta silti. 15 vuotta sitten olisi voinut käydä toisin. Minusta olisi voinut tulla se, joka joutuu laittamaan itsensä likoon kentällä. Olin niin kateellinen, kun sinä pääsit matkustamaan toiselle mantereelle. Vihasin sinua pitkään sen vuoksi. Mutta pian viha muuttui kaipaukseksi. Mulla on saa ikävä Inkeri. Katso, mä oon kuullut juttui. Onkohan sulla ikävä mua? Miljardien raketteja. Kaikki ne voidaan laukasta maapallon toiselle puolelle. Mielenkiintoista. Mutta missä itse varsinainen tehdas on? No, koska me päästään sinne? Eli tää kaikki, mitä näet, on vaan kulissi. Itse tehtaaseen meneminen ei ole näin yksinkertaista. Turvatoimet sinne on niinku tosi tiukat. Älä huoli. Sulla on taso 5 turvaluokitus. Saat tietää ja nähdä kaiken haluamasi. Hissit on täällä päin, mennään sinne. Se kuulostaa hyvältä. Saammekohan me tietää, minkälainen se pommi oli, jonka äänettön lentokone pudotti keskelle kotikaupunkiamme. Se muutti sen hetkessä aavekaupungiksi, kun kaikki asukkaat vaan katosivat. Ja isä ja äiti. Muistatko, Inkeri? Ainoastaan varjot olivat palaneet seiniin kiinni. Teidän jälkeen. Sinä olet nyt ainoa, joka minulla on jäljellä. Ja kuinka pitkälle sinä olet päässyt. Olen ylpeä sinusta. Peremmälle. Keitä nämä miehet ovat? Te olette hyvissä käsissä. Älä nukahda. Ongelmia. Keskity Inkeri ulos hengittämiseen. Minä autan sinut ulos tästä, minä lupaan. Tilanne on nyt tämä, Inkeri. Sinuahan sai kutsua Inkeriksi. Hyvä. Me tiedämme, kenelle sinä työskentelet. Me olemme seuranneet sinua jo vuosia ja me myös tiedämme, että ystäväsi ovat jollakin laivalla, jossakin merellä ja seuraavat tälläkin hetkellä tätä keskustelua sen kauassasi olevan härvelin välityksellä. Ei hätä, emme me leikkaa sitä pois. Vielä. Sinun täytyy nyt vain kiltisti kertoa meille, keitä muita soluusi kuuluu, missä he ovat ja mitä te jo tiedätte uudesta satelliittipuolustuksesta. Niin kenellekään ei käy mitään. Älä kerro heille mitään. Sinä olet vahva, minä luotan sinuun. Minä en tiedä, mistä te puhutte. Jos en voi nähdä tehdasta, niin haluan mennä kotiin. Ahaa, niin kotiin. Sinähän olet tosiaan asunut täällä aika monta vuotta. Kerrohan, kuuluiko ystäviesi suunnitelmiin myös se, että menet naimisiin ja hankit lapsia ja silleen?
He eivät varmaan edes tienneet siitä. Mutta nyt tietävät. Ei. Inkeri. No niin, ja aika painaa nappulaa. Ei vielä. Se murtuu. Eikä murru. Hän on minun siskoni ja jumalauta, hän ei murru. Tiedätkö, mitä perheellesi tapahtuu, jos et tee yhteistyötä? Heidät karkotetaan alta vuorokauden. Ja tiedätkö, Inkeri, minä en voi taata, että perheesi, miehesi ja lapsesi päätyvät edes samaan paikkaan. Se valehtelee, Inkeri. Pysy vahvana. Se murtuu. Painetaan nappulaa. Hiljaa! Inkeri, kuuntele. Älä puhu mitään. Tässä on nyt kyse sinua ja minua suuremmista asioista. Sinun perheesi saadaan turvaan. Itse asiassa totta puhuen, meillä onkin pari kaveria parhaillaan perheesi luona. He ovat lentokentällä. Katso vaikka live-kuvaa kännykästäni. Vain sinä, Inkeri, voit estää heitä joutumasta tuohon koneeseen. Sinä varmasti rakastat heitä niin kovin paljon. Anteeksi. Anteeksi. Jos tiedät, mitä ohjesääntö sanoo, meidän pitää